Kyllä tuulee aika lailla. On semmonen 10 lämmintä ja tunnelämpötila on jossain 5 korvilla. Nyt on hyvä testaa vähän tuohon riippumattoon tuommoista underblankettia. Katsotaanpas vähän tuolla, niin tuosta riippumatosta näkeekin aika hyvin, että kyllä täällä jonkunlainen tuuliainen käy. Tosiaan, jos riippumatossa nukkuu, niin ongelmana on just tämä, kun kylmä tuuli tulee alakautta ja vie selästä lämmöt pois. Sehän siinä oikeastaan on ainoa ongelma, mikä näissä on. Muutenhan näissä on tosi mukava nukkua. Sitten semmonen homma on, että jos käyttää niinku mattoa vaikka tässä, jotain pehmustetta siinä parantamaan lämpöominaisuuksia, niin sitten se ei ole enää niin mukava nukkua. Minäkin olen käyttänyt toisenlaisessa matossa. Se on semmonen 2-kerrosmatto, missä on niinku välitila, mihinkä voi laittaa sen maton tai joku leiripatjan, niin ei se oikein hyvä oo. Se on vähän semmonen, se muljua siellä ja se ei ole koskaan hyvin siellä. Ja eikä se kyllä nyt, ei se vaan toimi oikein. Niin nyt on ostettu semmonen underblanketti, katsotaanpas tosta. Mikä on semmonen periaatteessa vähän niinku puolikas makupussi, mikä tulee tonne patja alle kiinni. Tää on DD underblanketti. Muistaakseni -5 asteeseen lupasivat tälle, että pystyy nukkumaan tämän kanssa. Sehän vaikka sulla on paksu makupussi olisi tässä riippumatossa, niin sehän menee lyttyyn tältä selän puolelta kokonaan ja sen takia se lämpöominaisuudet huononee ratkaisevasti. Se ei enää lämmitä ollenkaan niin hyvin. Esimerkiksi kesälläkin on 20 lämmintä ja makaa tämmöisessä matossa ja tuulee vaikka näin kovasti, niin se rupeaa paleltamaan. Se on se tuulen hyytävyys niin kova juttu näissä. Mutta minäpäs kiinnitän tämän tohon ja katsotaanpas kumminkin vähän ekaan, minkä näköinen tämä on. Eli aakastaanpas tähän ja sehän on vaan tämmönen puolikas makupussi. Täällä on sitten kiinnikkeet. Näitä on aika monta näitä kiinnikkeitä, millä tämä tulee. Jos on DDn oma matto tehty 2012 jälkeen, niin siellä on semmoset lenkit, mihinkä saa nämä kiinni. Mutta mulla ei ole DD-matto, niin mun pitää vähän katsoa, että joudunko mä harjan narun laittamaan, johon laitan nämä kiinni. Vai pysyykö se ilman niitäkin? Minä jos asettelen, niin katsotaan sitten jatkoja. No niin, päädyin laittamaan tämän harjanarun, koska tuulee niin kovasti, niin ei meinaa pysyä underblanketti täällä enää maton ympärillä. Mutta tosiaan, täällä on tämmöiset karabiinerit ja niissä joustavat narut. Näitä on niinku, tässä on 4, sitten 2 vielä kummassakin päässä. Sitten täällä on tämmöiset lukkonipukat, missä saa kirittyä, että se kuroutuu umpeen tämä, kuten myös tällä sivulla. Ja näin. Se tulee tälleen mattoon kiinni kevyesti, kun menet tähän nukkumaan. Ja siitä muodostuu se ilmatilavuus, mikä sitten lämmittää, että se ei pääse niinku menemään painautumaan sillä tavalla, kuten jos pelkällä makupussilla nukkusit tässä. Se on se idea nyt. No minäpä nyt menen siihen lepäilemään ja lueskelemaan semmoisessa tunniksi täällä, niin kyllä se tässä 5 asteen lämpötilassa suurin piirtein huomaa, että toimiko tämä vai ei. Mutta palataan sitten, kun on testit suoritettu. Joo, sepä toimi tosi hyvää tuo underblanketti. Vaikka muuten oli vähän viileä nukkua tossa tai lueskella, niin selän puolella oli koko ajan semmonen lämmin tunne, että kyllä voi luottavasti mielin lähteä nyt yöpymään mehtäänkin tämä riippumaton kanssa piilelläkki. Ei mitään ongelmaa. No, meinaa mun kirja lähteä täältä. Tosiaan siirryn tämmösen e-ink-maailmaan. Tää on Copo Glow on tämä värkki. eBayn kautta tillailen. Tämmöisellä on lueskelun nykyään täällä ja kotonakin jonkun verran. Ihan vastikään ostin 1 kirjan, on kokonaan vasta lukenut tällä. Että tää on kyllä ihan samanlainen kuin lukisit jotain kirjaa. Siis tää näyttö. Ei niinku millään tavalla eroa siitä. Nyt ei ole esimerkiksi taustavaloa päällä eikä mitään ja se näyttää ihan samalla kuin kirjasivu. Taustavalon saa päälle ja silloin pystyy pimeässäkin lukemaan. Se on se kun etu, ei tarvii niinku otsavaloa käyttää siihen enää. Esimerkiksi jossain metässäkin kun lueskelee. Ja minähän aika paljon lueskelen täällä aina
luppoaikaa sillä kuluttelen. Tosiaan, se täällä saa kaikki tietysti fontit laittaa mitenkä haluaa ja tuosta voi muuttaa vaikka tommoseksi. Muuttuuko se millään tavalla? Muuttu se. Vähän hittasi toimii nyt, että täällä viileissä, kun täällä on tosiaan joku 5 astetta lämmintä nyt tälleen tuulessa, niin joo, sitten siitä vaan sivut vaihtuu tuolle. Se on kyllä ihan, minä olen kyllä tottunut lukemaan täällä tosi hyvin. Jotkut sanoo, että eivät tykkää lukea tämmöisellä, kun ei tunnu normaali kirjalle tietysti oikein, niin tää on paljon paremmin niin kuin yhdellä kädelläkin pitää, kun tää on kevyyttä tälleen, kun normaali kirja on varsinkin semmonen hirmu opus, missä on 700 sivua tai 1000, niin sitähän joutuu kädet jo väsyy siinä. Ja hyvä kantaa mukana, kun tässä on 2 gigan muisti sisällä, minkä saa sitten lisättyä micro SD:llä, mutta ei sitä tarvitse tosiaan lisätä, kun siihen 2 gigaan sopii 2000 kirjaa, niin eihän 2000 kirjaa kerkin lukea varmaan loppuikänä enää. Niin. Ja akku kestää tosi hyvin. Lisää tuolla taustavalolla, niin silläkin montakymmentä tuntia pystyy lukemaan. Ja tämähän ei niinku kuluta tää virta, jos ei taustavalo ole päällä, kun ainoastaan sivuvaihdoyhteys, kun se on se e-inkki-systeemi. Semmonen. Laitanpa se sinne ja katsotaan, olisiko kahvivesi jo tullut tossa, niin kohta se varmaan on, niin pääsis syömään vähän tossa. Kipperssiä taas. Tomaattikastikissa, tämä on se meikäläisen favoritti näistä skippersistä. No toi vähän ja kahvit kun tulee, niin juuan ne ja olisi vähän lämpis tässä, kun näpit alkaa olla vähän jäässä ja muutenkin. Palataan.